ehdokkailla mielipiteitä tähän asiaan? Aloitetaan munamiehestä. Voisi sanoa, että meitä munia on monen kokoisia, monen muotoisia ja monen värisiä, mutta uskon, että kyllä kaikki kennoon mahtuu. Kiitos. Kauniisti puhuttu muna. Kiitos Mikot sitten. Ja minä voisin tuohon sanoa, että vielä noita kerjäläisiäkin pahempi ongelma on hesalaiset, koska ne vasta kerjääkin. Saisinko näin helsinkiläisenä kysyä, että mitä helsinkiläiset kerjää? Turpansa. Ihan mahdotonta. Kuunnelkaa näitä sentimentaalia. Ensinnäkin mä sulle muna haluan sanoa, että tää sun kennostoliitto, se on ihan utopia. Mitä se tarkoittaa? No mä kerron sulle kohta, niin se selviää sulle. Niin tähän inserttiin mä voisin heittää tämmöiseen omasta elämästäni tämmöisiä kertomuksia ja jutun, että tää on Majorkka sullekin, kun sä paljon matkustelet, niin tää liittyy vähän tää homma, niin tiedättekö te, että millä maalla ei ole tätä mustalaisongelmaa? No työmaalla. Kiitoksia. Mä haluan tähän painottaa ja korostaa vielä, että minä en ole mikään rasismi. Kiitos Harjakainen. Mä haluan tähän vielä painottaa ja korostaa, että kahta asiaa minäkään siedän, että näitä rasisteja ja sitten näitä kiertolaisia. Kiitos.